Meiltä on monesti kysytty, että lainataanko me toistemme vaatteita tai asusteita, mutta aina mikä on vastaus? Ei lainata. Mitäs sanotte meidän värinvaihdoksesta? Oho. Musta tuntuu, että ihan kun mä olisin jotenkin... mä olisin ihan väärissä nahoissa. Mä en niinku yhtään tunne oloni itseksi. Musta tuntuu, että mä oon ihan naurettavaa. Silleen Niin. niinku... Ja sit, mäkin. sit aina näyttää, että se on menossa johonkin naamiaisiin. Ai, naamiaisiin. Sitten taas musta on aivan liian vaalea. Mut mä tykkään tästä stylista. Siis tää hame vyötärölle ja sitten tällainen paita. Niitähän on myös mun tyyliin. Niin on, että sillä meillä on aika samat. Niin. Että hameet ja paidat ja... Ja baskerit. Niin. Eli moikka moi! Mä oon Systryknitsin Katarina. Ja mä Aino. Ja tänään me puhutaan väreistä. Ainon väreistä ja mun väreistä. Niin. Ja se on varmaan se suurin syy, että miksi me ei vaihdella toistemme kanssa vaatteita tai asusteita tai lankojakaan. Että meillä on niin omat värit. Miltä susta tuntui nähdä mut sun vaatteissa? Outoa. Siis mulla oli niin outo tunne, siis niin käsittämättömän outo tunne, kun mä puin Ainon vaatteet päälle. Mä olin ihan sillä lailla, että mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Et mulla oli sillä, että mä olisin pistänyt jonkun uniformun päälle, tai et ihan kun mä olisin pukenut niinku väärät vaatteet päälle. Ja sä näytit vähän siltä, että kun sä sit menossa johonkin naamiaisiin, kun sulla oli se mustavalkoraidallinen paita ja se tumman vihreä neuletakki ja sit musta paskeri ja punainen huivi. Et ihan kun sulla olisi joku tämmönen sirkusoutfit. Siltä musta tuntuikin. Tuntuko? Joo. Oikeesti. Mutta tässä on niinku se hyvä puoli, että me ei koskaan olla silleen niinku... Ei olla toistemme vaatekaapeilla silleen, että missä se mun lempiteepaita on nyt. Mä oon kattonut paljon sellaisia väriaiheisia videoita ja me ollaan keskusteltu paljon väreistä. Ja me ollaan varmaan nyt kun mä neuloin, niin ollaan keskusteltu paljon enemmän väreistä vielä mitä joskus aikaisemmin. Ehkä joo. Et ennen saattoi kysyä sitä, että sopisiko tää väri mulle, mutta nyt on semmoista kovaa analyysiä siitä, että mikä väri on paras. Ja musta oli hyvin kuvaavaa. Hei, onko sun ne kerät, kun sä tilasit muskattia 3 vai 4 eri vaalean sinistä, jotta sä sait selvyyden, että mikä niistä näyttää luonnossa parhaimmalta? Vihreitä, vaaleanvihreitä, mut joo on. Haeks ne? Jos viittit. Joo. Siinä on eri sävyt. Näkyypäs ne vielä niinku tollain eri tavalla tossa, kuin tossa tollain kirkkaan valon edessä. Onpa hauska! Ja sit netissä sitä ei pystynyt jotenkin sanoa, että minkä värisiä noi eri jutut on. Et kun säkin koet, että on tärkeää, että ne sopii sun jotenkin kasvojen väriin. Niin, vaikka niinku tämä, niin vaikka, no varsinkin niinku nää on tosi jotenkin saman väriset, kaikki on tämmösiä vaalean vihreitä. Mut niissä on suuri vivahde-ero. Niin on. Tää ei oo yhtään semmonen, mitä mä haluan. Okei. Ehkä se on liian vähän niinku kellertävä. Ja mikä niistä olisi sun lemppari? No, ehkä niinku tää, mutta jos näistä 3 ajatellen, niin ehkä se on tämä. Joo. Se on jotenkin ehkä semmonen niinku helein. Sanotaanko me vielä niiden värien nimet vai onko näissä vaan No kun numerot? niissä on vaan numerot. Tämä tiedän, että se oli pistaasi. Pistaasi. Joo, 88 pistaasi. Sitten tää oli 89. Vaalea. Mikä tää on? Vaalea Meren vihreä tai meren... Hyvä, tässä ei lue kuin vaalea mer. Olisiko se ollut vaalea meren vihreä? Oo. Joo, niin sitten se oli niinku tämä. Joo. Ja sitten tää yksi on 20. Vaalea minttu.
vaalea minttu. Ja sit onko toi salvian vihreä se yksi? Joo. Mutta sit olisi vielä sammaleen vihreäkin ollut tommonen, mutta se on vähän tumma sun makuu. Niin, se oli sitten tumma. Joo. Niin hauska. Ootteko te koskaan tehnyt tällaista, että tilaatte yhden kerran eri väriä, et osaa päättää? Tietysti jos olisi käynyt jossain kaupassa, jos olisi ollut noin niinku laitoin värikartta, niin sitten, mutta netistä tilatessa toi on kyllä haaste, että mikä sopii mihinkin. Joo, ja sitten kun mä teen tätä mun palatakkia, niin mä ajattelin, että mä saan noi yksittäiset, että vaikka ne, että mä saan nämä yksittäiset laitettua tuohon takkiin hyvin. Niin, totta, että ei mene sillä lailla hukkaan, niin sehän on Niin. erittäin järkevää. Eikä silleen vaan, että ostelee huvin vuoksi, Niin. vaikka tarjouksessa olisikin. Joo. Niin sitten nyt mä pystyn katsoa sitä väriä. Ja Niin, se uppoo sinne sun takkiin kuitenkin. Joo. Kyllä, erittäin fiksua. Jotenkin tosi hauska, koska itse on siis ihan vaatteitakin tilatessa netistä on ollut sellainen, että ei ole tullut oikeaa sävyä vähän niin kuin. Että onkin ollut vähän jotenkin johonkin suuntaan. sitten tässä on tien vihreä. Teen vihreä. Mitä teitä se on? Tokuyo Sensa. Okei. Mistä sä oot ostanut sitä? T-huoneelta. T-huoneelta. Okei. Kerrohan sun lempiväristä, jonka sä nyt se on uusin aloitus myös hänellä. Aloitin neuletakkia ihanan vaaleanpunaisesta, täydellisen vaaleanpunaisesta langasta. Musta on ihanaa, että se on täydellisen vaaleanpunaisesta. Niin. Kun mä oon etsinyt pitkään sellaista, mikä olisi semmonen täydellisen vaaleanpunainen. Joo. No on kyllä ihana. On kyllä ihana. Ja hyvin korostuu, kun tää on tämmönen korallinenmoinen tää sun paita päällä, ja sit toi näyttää, että se näyttää niin vaaleanpunaiselta. Niin. Että se sopii mun huivin väriin ja musta tuntuu, että tää sopii kaikkiin mun vaatteisiin, kaikkiin mun väreihin. Musta on ollut hauskaa, kun sä oot sanonut, että jollakin videossa sanoit, että sun musta on vaaleanpunainen. Niin kuin sulla musta on semmonen perusväri ja tuntuu, että sellainen niin kuin pohja kaikelle, mihin voi lisätä sit väriä, niin mulle se on vaaleanpunainen. Toi on aika ihana. Ja siis tää tuntuu tosi ihanalta. Siis mitäs tässä oli? Ootas. Mutta sä tilasit netistä Lilian lankakaupasta. Niin nämä ovat nuo värit tässä. Tämä on muskatin väri 05 ja sitten tää on Tiljan Filconaa värissä 321. Niin nämä ovat ne värit. Filcolan on Tilja. Mitä mä sanoin? Tiljan Filcola. Ups. On hempetä. Niin niistä syntyy sitten toi sun täydellinen. Täydellinen. Ja sitten kun mä kysyin Ainolta, että haluatko sä ottaa jotain neuleita, mitkä olisi sun lempiväri siitä näytillä. Ja sitten silleen, mutta minä pidän vaaleanpunaisesta nyt tällä hetkellä, niin taas. Niin, tää on niin, nyt jotenkin niin. Ja siis se tuntuu ihan taivaallisen pehmeältä. Aivan ihanalta. Joo, mulla on sama lankayhdistelmä tässä. Tässä on ihan samaa mohairia, se on kanssa vaaleanpunaista. Ja sitten se on sitä Gloria. Joo. Merseroituu puuvillaa. Joo, tämmönen niinku persikkaisen värinen. Niin mä oon käyttänyt tätä paitaa nyt tosi paljon, koska tää tuntuu niin mukavalta päällä. Tää on tosi pehmeä ja sileä ja sopivan lämmin, mutta ei yhtään kuuma. Niin. Sitten mä halusin tehdä samasta yhdistelmästä myös neulettakin. Ihanaa. Ja sitten vielä tää vaaleanpunainen oli niin. Ihanaa. No se näyttää jo tosi ihanalta. No se näyttää ihan täydelliseltä sulle. Niin. Kyllä. Mutta koska olen katsonut tosiaan paljon niitä värivideoita, niin mä halusin tehdä semmoset niinku väripallura-asiat, että mä laitan semmoset niinku mun lempivärit. Niin nämä tulevat tähän. Niin mä kokosin tähän sillä lailla, että no musta aika mun basic. Ja sitten tietysti silleen, että
Olisi voinut tehdä semmoisen niin mustavalkoisen palleron myös, missä on mustavalkoista yhdessä. Mutta sitten on myös tommonen niin vihreä ja mä tykkään semmosista murretuista, lämpimistä, syksyisistä sävyistä, sanoisinko. Ne on niitä ihan mun lempisävyjä. Ja sitten sit mä tein myös silleen, että mua kiinnostaa semmonen niinku okran tai sinapinkeltainen, mitä mä en ehkä ole varma, että saanko mä valittua siitä niinku väripipetistä tavallaan niitä oikean sävyisiä ihan täsmälleen ja miltä se sitten tulee näyttää. Mutta esimerkiksi tää on niinku mun ensimmäisiä varmaan tää West Number 4, ei kun West Number 8, My Favorite Thingsin, niin tämmösiä. Mä en ole vieläkään blokannut tätä, ja mä en ole vieläkään ottanut tätä käyttöön. Et parea olisi ottaa käyttöön, mutta tää on mulle vähän semmonen uusi aluevaltaus, tämmönen keltainen. Et mä oon vaan silleen, että sopiiks tää mulle ja mitä, mutta tykkään tästä väristä kovasti. Ja sitten semmonen niinku oranssi ja semmonen tiilen ja ruosteen punainen on silleen ihania värejä. Ja sitten violetti on ollut semmonen, mistä mä tykkään, mikä on ollut vähän ehkä silleen, ei ollut kauheasti esillä mulla. Mm-hmm. Ja sitten Aino teki myös omansa tällaisen väripallero-asian. Ja täällähän on hyvin hempeitä sävyjä. Että tämähän on niin kuin hyvin Ainon näköistä. Vähän on tämmöistä tummempaa sinertävää ja tummempaa vihreää. Pääasiassa aika kylmiä sävyjä ja tämmöisiä pastillisia. Mm-hmm. Vaaleanpunaista ja sinertävää ja viertävää. Mm-hmm. Mä en oikein niin kuin semmoiset kirkkaan punaiseen päin menevät ja keltaiset sävyt on vähän vaikeita. Oi. Aina on ollut vähän kipeänä. Nyskittää. Onko sä muuten koskaan pukeutunut mihinkään muihin sävyihin? Vai onko sulla aina ollut tää värisävytyyli? No aika lailla on ollut tää värisävy. Mm-hmm. Tää tyyli. Mm-hmm. Ehkä mä kokeilin joskus kirkkaampiakin värejä. En mä tiedä. Mm-hmm. Ja sit nyt lapsena, mut ei mulla ollut mitään semmoista erityistä tyylivaihetta. Joo. Mut musta tuntuu, että sulla on nyt tosi semmoinen niinku yhtenäinen ja niinku selkeä se sun värisysteemi, että mitä sä haluat ja mitä sä teet. Mm-hmm. Onko sulla semmoista kaipuuta kokeilla jotakin uutta? Ei, musta tuntuu, että mä oon löytänyt ne, mistä mä tykkään. Enkä mä kaipaa mitään muuta. Joo. Eli mun vaatteisiin pukeutuminen ei tehnyt sinulle vaikutusta tai inspiraatiota johonkin uuteen. Mm-mm. Joo. No ymmärrän, koska mäkin vähän olin silleen, että musta tuntui niin väärältä sun vaatteessa ja mietin, että jos mä olisin mennyt töihin seuraavana maanantaina sun vaatteissa, niin olisivat ehkä työkaverit ihmetelleet, että kuka sinä olet ja mistä sinä olet tullut tai mikä sinua vaivaa. Mikä sinua vaivaa? Onko se ollut ihmeessä, kun mulla on ollut tällainen vaihe, että mä haluaisin kokeilla uusia värejä? No, vähän. Ootko ollut ihmeessä? No, ehkä vähän joo. Oikeesti? Joo. Sä oot ollut niin jotenkin sellainen, että mustaa sen olla pitää. Totta. Mikä on kaikista suuri järkytys ollut? Onko se ollut tää sininen? Tää sähkön sininen? Joo. Onko? On. Oikeesti? On. Koska sulla on ollut just semmosia punertavia, lämpimiä väriä ja mustaa. Ja ehkä vähän vihreitä, semmoista tummaa metsävihreitä. Ja sit sinapinkeltaista. Niin sit yhtäkkiä tommonen sininen. Mulla ei kyllä koskaan ole ollut sinistä mun väripaletissa. Ei olekaan. Ollenkaan. Ei minkään sävystä sinistä. Niin. Niinpä. Mut mä luulen, että ehkä vähän nyt tulee siihen, että mä hankin tummemmat silmälasit. Ja sit mä päätin värjätä mun semmoset vähän ylikasvaneet. Mulla on ollut tosi monta vuotta. Siis varmaan niinku 16-vuotiaasta saakka niinku punaiset hiukset. Vähän eri sävyisillä. Ja nyt mulla on tämmöset näin tummat
hiukset, niin mä voin kokeilla eri värejä, kun ei ole se punainen tavallaan rajoittamassa sitä, että mikä sopii kulloisenkin niin kuin punaisen hiusvärin kanssa, niin sitten tällaista. Ja mä oon miettinyt muuten sitä niin kaikkea värianalyysijuttua, koska tosi monethan on käynyt värianalyysissa ja ootte niin kuin, ihmiset ootte puhunut kaikista niin kuin värianalyysjutuista. Mä muuten kiinnostaisi kuulla, että mitä mieltä te ootte siellä ruudun toisella puolella, että oletteko käyneet värianalyysissä, oletteko se saaneet oikeita hyviä tuloksia, onko se niin kuin mullistanut teidän maailman tai onko se niin kuin, mikä niin kuin fiilis on jäänyt siitä, että kiinnostaa ehdottomasti. Jotenkin pitkään mä ajattelin, että vitsi olisi hauska päästä värianalyysiin ja sitten viime vuoden Tampereen kässämessuilla olisi ollut pikavärianalyysejä ja se olisi ollut musta tosi kiinnostavaa, mutta nyt mulla on kyllä sellainen olo, että mä en ehkä en nyt koe tarvetta mennä, vaan mä haluan vaan kokeilla itse värejä ja tällainen vaihe. Sulla on ollut sellainen ajatus, että sä et halua värianalyysiä, kun sä et halua rajoittaa itse. Eikö se ole ollut vähän sellainen ajatus? No, en mä tiedä. Mä en usko, että se rajoittaisi mua, tai mä luulen, että mä oon aika varma siitä, että mitä siellä tulisi tulokseksi. Joo. Että kyllä mua on se kiinnostanut. Joo, kyllä. Ja oon lukenut aiheesta paljon, mutta sitten taas sä oot mulle vähän semmoinen ajatus, että mä en halua, että kukaan muu sanoo mulle. Niin toi! Joo, toi. Sitä, että joo. Miten sun pitäisi pukeutua tai mihin väreihin? Niin, tai että mitkä värit mulle sopii, koska se no en mä tiedä. Musta tuntuu, että se on kuitenkin jossain määrin mielipideasia. Totta, joo. En mä tiedä siis. Joo. Mä jotenkin olin yllättynyt, kun värianalyysit tuli jotenkin uudestaan, kun mulla oli sellainen mielikuva, että se on ollut teksti niin 2000-luvun alkuun tai sitten niin 80-lukuun, että nyt on tullut niin paljon se uudestaan. Mutta mä muistan, kun mä näin Iluna Handu Duunaa, Ilun ja sitten Puikot viuhuu Marian, muistaakseni heidän tällaisen värianalyysijakson, ja siinä kyllä näki, että miten jotenkin, kun värit heijastaa valoa, että miten se valo heijastuu kasvoille, niin se saattaa kyllä näyttää jotenkin kirkkaammalta tai tummemmalta kasvot. Että onhan siinä sillä tavalla perää, että värit heijastaa valoa, valo heijastaa väriä, tiedättekö te niin kuin sitä. Mutta sitten taas jotenkin ajattelin, että en halua, että se rajoittaisi mua. Mutta mä oon ajatellut sitä, että mun mielestä olisi se kiinnostavaa, että mä löytäisin jotain uusia värejä testiin. Musta se olisi tosi kiinnostavaa siinä mielessä. Joo, se muakin kiinnostaisi, että tulisiko sieltä jotain muuta kuin tätä. Niin, kyllä. Koska siis se on ollut semmonen, että kun mä oon pysynyt niin tiukkaan niissä mun samoissa väreissä aina, että jos mä haluaisin kokeilla jotain uutta, niin mikä se voisi olla? Ja että antaisiko se mun rohkaisua siihen, että kannattaa, kokeile, anna mennä tyyppisesti. Että se on niinku, siksi se on varmaan ollut. Mutta nyt mä oon päässyt vähän siitä suurimmasta niinku innosta, koska ne on tosi arvokkaita ymmärrettävästi. Mutta et mä voin kokeilla myös eri värejä ihan vaan sitten niinku itsekseni. Et eihän se välttämättä tarvi olla, että joku antaa mulle viuhkan ja sanoo, että näitä. Joo, mä en tiedä, tää oli nyt täysin niin kuin valmistelematon puhe tästä aiheesta, että ei niin kuin yhtään ehtinyt niin kuin miettiä sitä, mutta tää jotenkin viehättää mua tää sähkösininen. Se on kyllä hieno väri. Niin. Ja nyt kun mulla ei ole sitä punaista niin kuin täällä hiuksissa häiritsemässä, niin musta näyttää tosi kivalta. En mä kyllä tiedä, että tuleeko tässä jotenkin niin kuin kasvoihin jotain semmoista. Sitten taas jos sulle miettii, niin tämähän on niin kuin aivan liian jotenkin kova sulle. Et sit taas kun kokeiltiin toistemme vaatteita, niin musta tuntui, että kaikki värit jotenkin silleen, että mä näytin jotenkin ei minkään väriseltä. Tai että mä jotenkin haalistuin pois. Ai. Niissä hempeissä väreissä. Ja sit taas toisaalta musta sä näytit tosi kalpealta ja tosi jotenkin semmoiselta niinku, että sustakin katoaa kaikki väri, kun sä olit niin tummissa, että olit niin kalpea.
Mut joo, mulla on useita värejä, mitä mä niinku haluaisin kokeilla. Ja sitten mä tähän mun värilistaukseenkin laitoin, että mä haluaisin kokeilla semmosia niinku kirkkaampia punaisia. Et nyt kun tosiaan ei ole punaisia hiuksia, niin sit vois jotenkin kokeilla myös eri värisiä. Se on jotenkin samaa. Niin, tämmöistä kirkasta, niinku, miksi sitä sanoisi, semmoista perusväriä tavallaan myös, Niin. et ei ole niinku murrettua tai sen tyyppistä, että nämä on niinku kirkkaat, punainen ja sininen. Ja sitten niinku kiinnostaisi myös keltaisen sävyt. Ja sitten petroli. Mä viime kesänä, itse asiassa mun äiti osti mulle Langin Golf versaroituu puuvillan lankaa semmoisessa petrolin sävyssä. Ja mä ajattelin, että mä tekisin siitä jonkun teepaidan tai kesäpaita-asian itselleni. Ja sit sitäkin mä mietin, että sopiks mun petroli. Mut musta on jotenkin ihanan sävyinen. Mä kyllä ajattelen, että mä aion tehdä sitä ja pukea sen päälle. Kyllä. Ne petrolin sävyt ja laventelin väri ja semmonen violetti, liila, niin ne on ehkä meillä nyt semmosia yhteisiä värejä, musta tuntuu. Ja no vihreät myös jossain määrin, mutta niin. Kyllä. Niin. Meissä on jotain Kyllä meissä on samaa. samojakin värejä. Kyllä. Musta tuli hauska, kun siinä meidän kysymys- ja vastausvideolla meiltä kysyttiin, että jos pitäisi niinku pukeutua. Mä en muista, mitähän siinä mahtoi olla, että mihin väreihin mä pukeutuisin, jos mä en pukeutuisi mustaan, niin just viininpunaiseen ja semmoiseen metsänvihreään. Ja ne olisi varmaan, se viininpunainen olisi varmaan se mun. Mutta oliko joku semmoinen kysymys kanssa, että onko meillä jotain yhteisiä tai että mitä niinku toisten värejä? Mä en kauhean hyvin muista, mutta mä muistan, että me ollaan puhuttu ehkä vähän tästä. Haluatko kertoa tästä paidasta? Tai tästä, ei mulla ei sitä vyötettä tässä. Ne langat on jossain tuolla makuuhuoneessa. Mä oon joskus kauan sitten ostanut tän vihreän paksun langan lankamelasta. Samahan paitaan kun menemme. Joo. Niin ajatuksena, että mä tekisin tästä villatakin. Siitä on oikeesti varmaan, en tiedä liioittelenko, jos mä sanon 10 vuotta. Ehkä vähän, 8 vuotta ainakin. Asutteko me täällä Helsingissä vai Tampereella? Kun mä en muista sitäkään. Musta tuntuu, että me saatettiin asua jopa Tampereella. En muista. Niin. Kun musta tuntuu silti edelleen, että mä haluaisin tämmöisen tumman vihreän neulettakin kanssa. Mutta tässä tää näyttää jotenkin tosi tummalta sun päällä. Niin näyttää. Taas mulle tää taas menee silleen niinku, ei ole kysymystäkään. Mulla on sellainen tunne, että tää niinku menee mulle silleen, että ei niinku sopii. Tai ei niinku tarvitse pohtia edes. Mut sulle. No joo, jos yhdistäis vaaleanpunainen sopii musta vihreän kanssa tosi hyvin. Totta. Mutta tässä tää näyttää tosi tummalta sulle. Mutta ehkä sit se, kun se on niinku tälleen. Niin. Voi mun tässä neulottaa valmiiksi. Tai vielä paksua lankaa, niin tulisi nopeasti. Niin sit tässä kun mä siivosin lankavarastoa, niin sit mä laittaa nyt seisyttää niin kauan, että saa nyt lähteä kiertoon. Niin sitten Katarina nappasi sen. Tarjositko sä mulle tätä vai oliko sitä silleen, että tuossa on kasa? Mä muistan enää. En mäkään muista. Joo. No mut mä oon aivan silleen, että oh my god, miten Ainon varastosta löytyy näin hieno väri minulle. Ai. Mutta että on myös tällaisia niinku asioita. Että olen saanut Ainolta tällaisen tumman, ihanan värin. Ja sitten ehkä myös tällaisin asia kuin, että ostin joskus, kun viimeksi aikaisemmin oli Dropsin muskattia tarjouksessa, niin ostin tällaisen, tää on väri 87, muistaakseni granaattiomena. Ja olin sillä, että onpa hauskan näköinen punainen. Mutta tää jotenkin ei sovi mulle. Ja silloin kun me katsottiin alkuvuonna niitä meidän keskeneräisiä, niin mehän tultiin siihen tulokseen, että tästä tulee Ainolle paita. Niin myös tälleen puolin ja toisin. Mun pitäisi vaan nyt tehdä tää valmiiksi. No en mä tiedä, sopisiko tää mulle. Vois se sopia.
Tuntuisi vähän oudolta. Niinkö? Nyt mä tälleen asettelen sinulle ruokalappune. Mm-hmm. Se on aika tumma sulle. Niin on. Meillä on myös aika kova valo tässä. Mm. Mutta sinulle sopii paremmin. Se on semmoinen ihan kylmä. Onko se siitä? Ehkä. Joo. Niin on tässä nyt puolin ja toisin tapahtunut tällaista. Sitten seuraa jotain, mitä te et olisi ikinä arvannut. Aina voi vähän kertoa myös tästä. Niin sitten tämmönen neuletakin aloitus. Tää on seissyt varmaan vuoden. Oikeesti? Niin, no on se joo. On. Mun laatikossa. Sori, mä kaivoin vyyhdin. Piirtein kehräämön villanka, ekokarstalanka. Mikähän väri tää mahtaa olla? En mä tiedä. Tällainen. Joo, anteeksi mä keskeytin. Jatko vaan. Niin. En mä oikein tiennyt, että miksi tää on jäänyt niin pitkäksi aikaa. Mä ehkä vähän olin epävarma tästä kokonaisuudesta. Tästä langasta, niin kuin materiaalista, sen tunnusta, ehkä vähän väristäkin. Ja tämän mallistakin myös tämän takin. Joo. Niin sit se on ollut siellä ja odottanut ja mä oon koko ajan tiennyt, että se on siellä ja sit nyt mulla tuli semmonen, että nyt mä kaivan sen, että mä en enää halua ajatella sitä, että mä puran sen. Ja sitten Katarina olikin, että onpa kiva värinen. Niin, ja sitten mä kysyin, että haluatko sinä sen? Niin sitten Katarina sovitteli sitä ja päätti jatkaa sen mun aloittaman takin loppuun itselleen. Kyllä. Mulla on ollut semmonen niinku salainen haave. Mulla on ollut sellainen, niinku, että kun mä oon nähnyt Ainalla ja sit mä oon mun mielestä nähnyt meidän ystävällä Annilla, ajatuksia Anni, niin semmosia laventelisia, semmosia niinku violetteja sävyjä. Mä oikein tiedän, että mistä mä nyt löytäisin semmosen esimerkin semmosesta sävystä. Mut mä oon ollut silleen, että vitsi mäkin haluisin. Mut vitsi kun tää ei sovi mulle. Et mä en niinku voi tän väriseen pukeutua. Et mä oon ostanut semmosen metsänvihreän kanssa semmoista vaalean violettia. Et siitä tuli semmonen niinku kirjoneule homma. Mutta se on niinku vasta ajatuksen tasolla. Ja sit mä silloin Pietin kehräämön sivuilta mä kattelin tätä niinku sävyä. Mut sit mä ajattelin, että ei tää on mun sävy. Niin, sä sit semmosen vihreän, vähän semmosen kellertävän vihreän. No joo, ja sekin musta tuntuu, että se ei ole ehkä mun sävy. Mutta silloin mä ostin, siis tästähän on jo oikeastaan aika kauan, kun me ollaan sieltä tehty nämä ostokset. Mutta mä ostin Piirten kehräämöltä tämän langan. Ja siis tämähän on aivan mun väriä. I love it. Tätä mä rakastan. Ja siinä sä teit nopeasti valmiiksi, sä käyttänyt sitä paljon. Niin onkin, joo. Joo. Kyllä, mutta siis tää on mun mielestä mun väri. This is me. Mut sitten tämä. Tätä minä olen haaveillut ja ajatellut. Ja sitten tässä musta on aika hyvä se, että tää on pikkasen tämmönen tumma. Ja tää on pikkasen murrettu. Okei, tää on kylmä. Ja tää on vaalea. Ja tää on violetti. Mutta tää on vähän semmonen tumma. Jos niinku nyt kun Aino on tuossa hempeässä vaaleassa korallissa ruokalappu. Niin mitäs sanotte? Mitäs Aino sanoo? Näyttää se vähän tummalta sun päällä. Vaikka sulla olisi niinku joku vaalea siellä allakin, niin mä tiedän. Toisaalta kyllä se sullekin sopisi. Sopis. Mutta mä oon jotenkin iloinen, että tälleen helposti tulee mulla tämmönen kokeiluasia. Niin. Et kun mä oon ajatellut, että en mä voi ostaa, tiedättekö te, niinku, käyttää rahaa siihen, että jos onkin semmonen tunne, että eihän tää nyt sovi mulle ollenkaan.
tai miten se nyt sanoisi. Mitähän se hiha mahtaa olla siellä? Se tää lanka täällä kiristää. Nyt mulla on tämmönen vähän sekalainen paitakin päällä täällä. Nyt pukut tykkii minua. Anteeksi. Mites sanotte? Mitä mieltä? Hyvä tulee, hyvä. Tuleeko? Mm-hmm. Nyt tälleen, että en ole käyttänyt tähän rahaa, että jos olisin ostanut jotakin niinku fancy, arvokasta, käsin värjättyä, aivan ihanaa ja sitten todennut, että tämä värihän ei sovi minulle ollenkaan. Mut nyt mä sain Ainolta tän, eli periaatteessa ilmaiseksi. Okei, ehkä mä en tiedä, onko tämä nyt ihan pätevä tämä mun argumentti tässä kohtaa, tai ilmanen, mutta Aino on tää joskus ostanut, tai siis mehän tilattiin noin yhdessä, et eihän tästä niinku, mut tää on jo hankittua, niin siinä mielessä en ole tehnyt uusia ostoksia, ja pääsen kokeilemaan tällaista sävyä, niin mä oon aika tosi mielissäni tästä. Tykkään kovasti. Hyvä. Nyt mä ainoastaan vaan mietin sitä, että mahtaako tää istua hartioista ja niskasta mulle. Mutta sitä jännitämme. Tää Aino oli tehnyt hihaa tähän varmaan saman verran kuin nyt mä. Joo. Niin mä purin sen, koska se oli vähän liian pieni minulle. Nyt mä teen vähän isommin hihaani. Ja sitten tässä on vähän se, että mä en tiedä näkyykö mä teen koko isommilla puikoilla kuin Aino, koska mulla on semmoista tiukkaa käsialaa ja Ainolla on semmoista rentoa käsialaa. Niin näkyyköhän tässä semmonen vaihtumiskohta? Näkyykö tässä? Ei minusta. No. Niin sitten mulla on 6 puikot ja Ainolla oli 5 puikot. Mut musta on jotenkin ilo ja onni, että mä voin sun kanssa tälleen kokeilla ja puhastella ja voidaan puhua väreistä ja musta on ihanaa myös kuulla ihmisten kaikkien muiden juttuja väreistä ja somessa lukea ja nähdä ja kaikkea tämmösiä. Musta on jotenkin ihanaa. Musta on hauskaa päästä kokeilemaan näitä erilaisia juttuja. Mitäs muuta lempivärejä sulla on? Aino otti tähän pari neulehommaa tähän vielä esittelyyn. Oi, se on kaunis. Tää on jo monta vuotta sitten virkattu ja hihat on neulottu. Niin tämmönen paita. Mitä lankaa tässä on? Aivan ihanaa. En muista, mä oon saanut sen sun äidiltä. Ootko? Joo. Ihanaa. Aivan ihanaa, kun se on tommoista niinku vähän, että siinä on tommosia vaaleampia kohtia ja... Ja vähänkin, että olisiko se joku puuvillasekote? Vai olisiko se pelkkää puuvillaa? Olisiko se joku puuvillasekote? Puuvillasekote. Puuvillaviskoosi. Niin. Ihana. Ihana sävy. Musta on tosi kaunis tää paita. Oliko tähän joku ohje? Ei. What? Virkkasin vaan ja sitten tein hihat. Mut kuinka hieno? Niin toi on semmonen vaalea sinne, mitä... No sen mä oon tässä nyt ehkä lisännyt muutama vuosi sitten mun väreihin. Oikeesti? Joo. Mut nyt mulla on, se ei ehkä näyttäis, mut mulla on myös sukkahousut. Sitä samaa, no ehkä vähän niinku tummempana, mut saman tommoista vaaleansinistä. Niin näitä, no mulla on 2 eri tämmöiset siniset, niin näitäkin mä oon käyttänyt tässä paljon. Ai lisännyt. Musta on niin itsestäänselvä väri sulle. Et... Ai on? On, mä oon silleen, juu. Sitä on varmaan ehkä tommonen sun silmien sininen, semmonen niinku vaalea sininen. Niin sit on vaan se, että joo, sopii, kyllä. Joo. Tosi hyvän näköinen. Tulipa tästä muuten mieleen, että joskus kun me oltiin nuoria ja me oltiin tästä varmaan niinku yli 10 vuotta aikaa, niin Ainolla oli pinkit hiukset ja mulla oli turkoosit hiukset. Väreistä kun puhutaan. Niin. Joo. Välihuomio. Ja sit sulla on toi sun toinen neuletakki. Kaikki Ainon lempivärit, onko se niin? No, ehkä aika lailla. Virkkasinko mä tän viime talvena? Ehkä joo. Ehkä joo. Mä oon käyttänyt tosi paljon. Musta tuntuu, että se on ollut mulle pidempään, mutta
Ehkä se oli viime talvena. Tää on siis vähän nyt vaikea näyttää, mutta tämmöinen takki. Tämmöinen takki. Tässä oli jotain valkoista puuvillalankaa, mihin sä yhdistit Dropsin Brust-alpakkaa Silk. Joo, ja Onko se vaan Brust-alpakkaa? Brust-alpakka silk. Okei, ja. Mun mielestä se on niin. Ja. Joo, niin sitä ja sitten mun jotakin mohairin jämiä. Toi Novitan tuuli ja toi violetti ja toi oranssi oli, en muista, jotain. Niin hauska. Sun lempivärit. Sä ootkin käyttänyt tätä tosi paljon. Niin on. Hei, muistaakseni, olisikohan tää valmistunut vuosi sitten? Kun meidän kanava täyttää nyt vuoden. Jee! Meillä ei ole mitään sen ihmeempiä juhlallisuuksia muuta kuin, että tulipa tässä mieleen nyt. Niin mun mielestä teit tän vuosi sitten. Ja mun mielestä, että me tätä esiteltiin niin kuin ensimmäisissä videoissa. Joo, kun nyt Dropsilla on alessa toi muskat, niin mä muistan, että silloin nää oli alessa viime vuonna. Että olisiko se ollut just tää samanaikainen ale, mikä on nyt. En mä tiedä. Joo, kyllä. Mutta aivan ihania sävyjä. Tällaisesta on meidän ajatukset ja koosteet väreistä. Aino on löytänyt omansa. Minä olen etsikkomatkalla. Voinko sanoa sillain? Mitä tarkoittaa etsikko? Etsimässä. Niin. No, mutta mä seikkailen värejä. Kokeilen. Ja musta se on aivan ihanaa. Jotenkin tosi kivaa. Ja muutenkin jotenkin sit katselen, että mitä kaikkia värejä vois yhdistellä mitenkin. Et se on muuten varmaan yksi asia myös. Et miten sä ajattelet, että miten sä niinku oot sillä, että nämä sopii yhteen. Mutta toisaalta sun väripaletissa, johon mä täällä heristelen sormea, niin Ainon väripaletissa sopii kaikki yhteen. Niin. Niin. Sitten mä oon miettinyt, että kun musta kaikki sopii yhteen, että onko se... Oh no! Anteeksi. Oh. Täällä on solmu. Niin, että onko se vaan nää mun lempivärit vai? On ne sun lempivärit. Kato nyt esimerkiksi mustakin on vähän... No vois sen yhdistää minusta. Voisiko? No ehkä se on mielipideasia myös, että mikä sopii ja mikä ei. En mä tiedä. Niin, ja se on myös harjaantuneisuuskysymys, koska musta sä oot tosi harjaantunut ja sulla on hyvin selkeä väripaletti, kun sit taas mulla on näitä niinku testing ja sitten on näitä varmoja. Ja sit mä en ehkä tiedä, että osaisinko mä yhdistää tätä, kun mä yhdistäisin tän mustavalkoisen kanssa. Niin, anteeksi, keskeytinkö mä sut? En mä tiedä. Se oli hauska yhdistelmä. Niin, nää on näitä vähän kylmiä sävyjä, näitä uusia. Niin onkin. Niin. Niin sitä mietin vielä, että mun vaatekaapissa kaikki mun vaatteet sopii yhteen, tai että mä voin pukea mitä vaan. Sekin sopii sekaisin. Totta, sun ei tarvitse miettiä sitä yhdistämistä kauheasti. Hei, onko koskaan kokeillut sitä, että sä pukeutuisit silleen monokromisesti, silleen, että sulla olisi kaikki samaa sävyä? Joo. Tai samaa väriä, mutta eri sävyssä. Sillä niin, joo. Tässä just kun mä astin sen vaaleanpunaisen tyllihameen, niin silloin mä pukeudun vaaleanpunaiseen kokonaan. Totta, ja siihen sopisi toi neulottakki, mitä sä oot tekemässä kanssa. Niin. Sen kanssa. Niin. Joo. Kiinnostaisi, se oli hauskaa. Ja mä en oo ajatellut, että se voisi olla sopivaa. Ai. Niin. Ai, millä tavalla sopivaa? Tai että mulla on aina montaa väriä. Tai että kun nää esimerkiksi tässä, niin nämä on selkeästi tosi eri väri. Niin, mutta ne sopii tosi hyvin yhteen. Niin että se on ollut se mun juttu. Mutta se et vaan yhtä väriä. Mutta mä tykkäsin siitä. Joo. Kertokaa kommenteissa, että mitä värejä teidän mielestä meidän pitäisi kokeilla. Että pitäisikö Ainon kokeilla esimerkiksi keltaisia sävyjä?
Pitäisikö mun kokeilla vaaleanpunasta? Ei. Ei, mutta oikeesti, ehdotelkaa meille värejä. Musta olisi tosi hauska kuulla. Mä en tiedä, tuliko tästä yhtään mitenkään järkevä kokonaisuus, mutta me puhuttiin nyt väreistä. Me puhuttiin, että meillä on molemmilla omat värit, omat selkeät värit ja omat kokeiluvärit. Tai mulla on oma kokeiluvärini. Ja... Sitten meillä on kuitenkin, vaikka sanoit alussa, että ei. Ei. Niin sitten kuitenkin meillä löytynyt vähän yhteisiä värejäkin. Niin löytyikin, totta. Totta. Mut silti me kyllä pysytellään omilla vaatekaapeilla. Niin pystytään. Joo. Tällaisia pohdintoja. Kertokaa, mitä te ajattelitte tästä. Saiko tässä mitään tolkkua? Saitteko inspiraatiota? Saitteko järkytystä, että mitä kaikkea värejä täältä löytyy? Saitteko järkytystä? Oi. Joo. Mutta kertokaa kommenteissa, että mitä ajatuksia ja mistä väreistä te tykkäätte ja mitkä värit teidän mielestä sopii parhaiten yhteen. Mun kiinnostaa kuulla. Ja hyvää 1-vuotiskanavaan syntymäpäivää sinulle. Ja Sinulle. Ja minulle. Ja teille. Toivottavasti jatkamme vielä monta vuotta yhdessä. Joo, katsotaan. Ja nähdään ensi kerralla. Moikka! Oh my god, mä en näe mitään. En mäkään. Mä näen, että punainen valo palaa mustassa möhkeleissä. Näetkö se saman verran? Oh my god. Oh, no niin, vaihdetaan takaisin, tulee pääsärky. Onneksi me ollaan omat itsemme. Niin.